Optima on semmoinen värisarja, mikä on suunniteltu teidän eli hiusalan ammattilaisten toiveiden mukaan. Me tehtiin semmoinen tutkimus ennen kuin me ruvettiin suunnittelemaan Optimaa. Kysyttiin teiltä, minkälaisen värisarjan pitäisi olla, minkälaisia ominaisuuksia sieltä pitäisi löytyä ja mikä olisi se semmoinen unelmien värisarja, millä sä haluaisit työskennellä. Ja sen perusteella, niiden teidän toiveiden perusteella, me lähdettiin rakentamaan Optimaa. Optimasta löytyy upeita ominaisuuksia. Ensinnäkin se on ammoniakiton värisarja. Lukuun ottamatta vaalennusvärejä, jotka sitä ammoniakkia vähän kaipaa, että päästään niihin haluttuihin kirkkauksiin. Sen lisäksi se on hajustamaton värisarja. Tietenkin sieltä löytyy nämä mood booster, tuoksutipat, millä sitten halutessaan voi vähän parfymoida sitä värituotetta. Sen lisäksi sieltä haluttiin PPD-vapautta, eli uutta teknologiaa siihen värituotteeseen, ja me toteutettiin se, joten Optima on täysin PPD-vapaa tuote. Kiilto on yksi asia, mitä väriltä aina toivotaan. Ja tässä tapauksessa, nyt kun me tehtiin Optimaa, niin me haettiin sinne tämmöinen Hydra Repair-teknologia. Siellä on fytokollageenia ja fytokeratiinia, jotka yhdessä siellä monoide tahitiöljyn ja baobab-öljyn kanssa suojaa ja hoitaa ja kiillottaa sitä hiusta, joten saadaan ihan upeita kiiltoja ja hyväkuntoisia lopputuloksia myöskin aikaa. Myöskin teknisiltä ominaisuuksiltaan tämä väri on upea. Te toivoitte, että se olisi helposti sekoitettava ja levitettävä, ja sellainen Optima nimenomaan on. Se sekoittuu siellä kupissa niin kuin muutamalla semmoisella kiepautuksella ja levittyy aivan upeasti. Optimassa on oma tämmöinen kremeoksid, hapete, että kun sä sekoitat sen tuotteen, niin se on tosi jotenkin semmoista liukasta ja kivaa levittää. Se itse väri on vähän ehkä juoksevampaa kuin perinteiset värimassat, ja sitten taas hapete on ehkä vähän paksumpaa, ja yhdessä ne muodostaa semmoisen optimaalisen värimassan, milloin kiva työskennellä.